mistä lähtee toi. Se mä oon oikein se ongelma, että mä en tiedä kumpaa sitä tekis. Vois niin kiva päästä tekemään kumpaa. Vois tehdä vähän tätä vai tekisikö sittenkin Silviaa. En mä tiedä, ehkä mä teen kuitenkin Skylinea. Mä haluan vähän tällaista. Jos jollain katsojalla on lahjoittaa meille hyvä voimavirta hitsauskone, otetaan mielellään vastaan. Kuuluu stikki siihen kastiin. Kyllä ACDC-tikkikin kelpaisi, että jos joltain löytyy. Hyvää niin rahaa. Juu, tai mielellään ilmaiseksi. Jos se tulee tonne. Missä Silviä? No lähti jo. Mikä jää on se alku vaan? Sepillä on siinä pikku rengassavatta edessä. Kuka tästä antoi Samille rälläkän? Suoraan vaan siis. Juuri näin. Turvallisuus ennen kaikkea ja toisena tulee osien sopivuus. Sääntö numero 1. Työturvallisuus. Sääntö numero 2. Ootko kuullut sellaista sanontaa, että älä tuu opettaa isää? Ai niin, sä oot urheilija. Mä oon urheilija. Urheileva nuori. Nothing to hold me back. Take my time. Just enjoy the ride. I know man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Mitä kaikkea me nyt sitten oikeasti on tossa Skylineissa, niin paljon, että pitää oikein miettiä, että missä järjestyksessä mä aloitan. Mulla on täällä pieni lunttilappu kanssa. No joo, kuivasumpun liittimet ja letkut tähän loppuun, halantoreiden sähköt, niiden toimivuus haltekkiin laittaa, mitkä öljyt laitetaan, no takastefa on nyt vaihdettu, hammastanko pitää korjata, saada siihen tiivistesarja, moottorin tukikumit tarvitaan, pakosarja on muokkauksessa, mutta se on koneistuksessa, samaten on meidän vauhtipyörä siellä koneesta mulla. Oli ottanut vähän kipeätä, pitää saada ne kuntoon. Akulle sähköt, kontin pensalinjat, no ne nyt on periaatteessa valmiit, vaikka onkin rummeat, vaihelaatikkoa, öljyt, kulmien säätö, ajovalot, rattiakseli osuu downpipeen, siihen pieni muokkaus, öljytikun reikä pitää vielä laittaa umpeen, nokan triggerikeskitys, se pitää tehdä. Tässä on helvetisti kaikkea. Huonolta näyttää. Tai tosi huonolta näyttää. Liankin huonolta. Joo. Joo, makosan video rupeaa tässä pikkuhiljaa tulee valmiiksi. Kello on vähän yli 5. Käydään katsoa mitä noi jätket tuolla touhuu. Elikkä huomenna pitäisi olla jo treenit tuolla Turussa. Mä olen saanut nukkunut viimeisessä. 2 päivän aikana 2 tuntia. Se on aika vähän. Mitä sä nyt teet? Mä otan tän johtosarjan nyt vihdoin viimein kiinni tähän moottoriin. Päästäänkin huomen testoon.
Ei oikein käy, että päästään ehkä huomenna testaa, kun huomenna pitää mennä autotrailerille jo. Ei, tää me trailerille. Ai niin joo. Tää on ajettu. Tää tilanne on silleen semikoominen, kun mä en oo käynyt vielä nukkumassa, mut mun pitää lähteä aamupaskalle. Tää on ihan sairasta. Ja mä kuvasin Jouni. Jouni? Mitä sinun? Sä etkä valmistautunut hyvin koko viikon tohon tulevaan ensi debyyttikilpailuun varten. Mähän sanoin, että meidän pitää hauskaa, että sillä on mitään väliä pärjääksä, niin mä voin pitää sen kannan edelleen. Se on hyvä. Siis mä ajattelin oikeesti eilen, mä en tiedä kuulitse, kun sä olit tuolla ylhäällä, mä sanoin Jounille, että ai vitsi, tää on onneksi ihan just ohi. Ja sit mä muistin, että vittu, mun pitäis itekin ajaa. Ja mä unohdin, että mun pitäis ajaa. Mä ajattelin vaan, niinku, aina niinku, joka vuosi sä vaan ruuvaat, sit kisoissa oot silleen puolivaloin, että ok, jeppi siihen. Nyt mä täysin, että tää kaikki loppuu vasta sunnuntai. Tää on ihan huikea laji. Mä käyn kattoo, minkälaisessa kunnossa se auto on. Ai mun auto? Niin. Siihen on sitä kauhea kuin eilenkin. No mä käyn kuvassa. Okay, jos kattoo vähän mitä mä teippilän näiden. Sitä on niinku johtajat ite tekemässä. Johtaja on ite joutunut hommiin. Just mietittiin, että vittu Mussalo on noin paljon tarroja. Kuinka paljon se on tullut maksaa? Mitä tarroi? No, saatana, kato sinne autoon, se on täällä Mussalo. Missä on Mussalo tarroi? No, ai. Jätyykö sinne laittaa lisää lasku? Oho. Oho. Mä en ehkä. Se on valmis. Nyt tuli tälleen kuvaamaan tätä teippausta. Tämähän on teipattu. Mitä sä halusit sanoa kameralla? Ei oo enää minttiseikkaa. Ei kuule yhtään ei mitään. Ei oo. Kato ku on hieno. Ei oo enää minttiseikkaa. Nyt se minttiseikka on täällä. Kato ku on hieno. Sä oot vähän fiksailut täällä kliinailla. Koska lähdet ajelulle? Kyllä mä menen sit huomenna. Huomenna oikeesti? Joo. Niinku oikeesti? Ei, älä nyt. Mulla on koko yö aikaa, niin ihan teki teet. Eiks tää pidä maalata vielä? Tää pitää. Mutta onhan nää nyt tehty ennenkin tälleen. Aava. Vaikea päätös. Vaikea asia miettiä. Ei ehkä niinkään, mutta tälleen kilpailijan näkökulmasta niin aina vaikea päätös, koska haluaa ajaa. Toi RP. Kello on nyt 11 torstai yö. Huomenna lähdetään. Puolen päivän aikaa. Tämä ei ole vielä käynyt, tota on säädetty ja sieltä puuttuu aika paljon nippoja. Me turpon paluu sitten öljykuulerilta, ei ollut oikeat nippoja. No ne nipat saa nopeasti haettua, ei siinä. Öljylinjat, no mut siinä on kaikkea paljon. Mä voin näyttää kohta videot, mitä sieltä puuttuu. Nyt on tilanne se, että mä oon antanut tälle kaudelle auton lainaksi Makelle. Pyydänkö mä sitä, että se lainaisi mulle sen SM-kisan ajaksi? Vai annanko mä keskittyä sen täysillä siihen hänen debyyttikisaan? Mä oon SM-kisoja ajanut paljon. Nyt sieltä puuttuu 4 henkeä, niin kuin puuttuu sieltä kärkikahinoista, että vois saada paremmat pisteet niin kuin Turussa jo sen valossa. Mutta totta kai täytyy osaa ajaa, ettei voi mennä sen varjolla, että sieltä puuttuu niinku kovia kuljettajia. Koska silloin sä oot paska kuljettaja, jos sä menet sen mukaan, että ketä sieltä puuttuu, vaan se, että pitäisi mennä omien taitojen mukaan. Mutta summarum. Mä en halua viedä sitä Makelta, sitä fiilistä. Että jos mä ajan sen seinään, se on Maken kisasta pois.
Mä en saa mitään pisteitä. Kyllä se on tarkoitettu niin, että Makke ajaa tuolla ja mä oon siellä tukemassa. Niin se vaan on. Tää Makke, tää on sulle tää kilpailu. Voita. Tee kaikkes. No niin. Kisa aamu. Kello 8.30. Meillä on Sakukin täällä paikan päällä. Sakut ja Man. Sitten Sepi on tullut jo taas 15 minuuttia sitten. Eli. Hei, se on kauden ekat. Kauden ekat. Ja sää on ku morsia. Niin. Sepi lähtee omalla ralliautolla tota. Me ei saatu tässä kylleen kasaan, niin me otettiin tosta toi Opeliski ja vähän tutkittiin tätä sääntökirjaa ja huomattiin, että eihän me voida ajaa sillä, kun se on etuvetonen. Milloin sä hommat takaveta se auto? En tiedä. Kauheasti te otti mua aina siihen niinku yllyttäneet. Nää, sä oot ku ostaa vaan. Niin. Mulla on niinku hanska. Hirveä pölyinen pussi. Mä en tommosia pölyisiä pusseja, mä en halua niihin koskeen. Otetaan sulle täältä sähköjohtoja. Kettu kuittaa. Tuleeko hirvimetsä? Tervetuloa Turkuun. Ei tiedä kummalla puolella jokkee on, niin voitte kommentoida sinne, että kummalla puolella jokkee me ollaan jotain. Mistä tää tähän? Mistä tää on varikko? Heti kun mä saatan konnin kiinni, niin pistetään varikkoa tähän. Pystyn mä käyn hakemaan tosta bensiiniä, koska meillä on bensiini loppu. Me ei olla muistettu ostaa sitä ja siinä vähän näin sitten varikkotelta varikon pystytystä. Eli tervetuloa kisavideon pariin. Tarroi. Mulle annettiin tärkeä tehtävä. Pitää etsiä hiekkaa ja tehdä hiekkaa. Keijo on semmonen tunne, että Keijo on vähän kusetettu. Koska täällä ei ole hiekkaa, niin me haluttiin vaan pois jaloista pyörimästä. Ei ohjaus toimi. Koko aika jää vaan lukkoon. Aluksi oli pitoa, sitten ei enää ollutkaan yhtäkkiä pitoa. Lämmitikö sä renkaat yhtään? No alussa oli. Teekö sä purnista? Pitää tehdä purnista. Siellä on vielä.
Hyvä. Ei vittu. Mitä kävi? Se oli siinä. Mitä kävi? Se hajos kone, mutta se oli vittu hyvä veto. Se sammu! Se meni kone varmaan paskas. Se rupes kilinä kuun. Mä en ole ihan varma, mutta vitu hyvä veto oli. Vittu! Katsotaan. Otetaan läppäriä. Toivottavasti siellä tuli suojat päällä. Toivottavasti siellä bensakatko. Nyt oli, mun tuli kylmät väreet tosta vedosta. Oli vitun hyvä. Ja se kaasu, sulta oli alusta asti ihan täysin oikein. Se oli vittu. Se oli vitun hyvä. Emmi meni poikki. Yes, hyvä. Kuulo.
Saa mennä, mutta sit jos se menee vittu silleen, ettei oo yritetty, niin sit vittu tulee korviin. Toi on yks, miksi mä en halua yhtään käyttää räpätimet. Ei tee hyvää. No vittu, sä et vaan ajata. Koska silloin se hakkaa. No, se on niin, se on nyt vaan ajata sit räpättimellä, kun se näyttää räpättimellä. Koska muuten se on semmoista kytkinpommin hakkaamista, jos sä et ajat siellä räpättimellä. Saa... Mä mietin, että se hajos, kun oli oikee linja. Nyt me ollaan siinä. Nyt me ollaan tuomassa siinä. Kouvolasta tuli puolessa päivässä, että ohjaus on hyvä, mutta edelleen tekee tätä. Niin, pitäisi tietää, että miksi se tekee sitä, mikä siellä on. Onko se tehostine pysy perässä? Olisiko aika ottaa sähköinen tehostis joskus, koska toi menee hihnan mukaan. Ja jos sulla on rajoitin, ja tuo menee kaikki tälleen. Niin, pätkiikö se sitä? No. Niin, se on jo, hakkaa tonne hihnan kirjasta. Niin. Ja jo kierroksia, kun ollaan vähän kierroksia. Eikö semmoista savukoneen liikettä? Siellä on rasitus, kato se, että se pompii se hihna siinä niinku tota... En tiedä. Tää selvittää. Eikö TikTok-video? Tohtori! Tohtori tulee! Kerros nyt, mitä tässä äsken kävi? Siis Veitsi kattoo, että nyt tulee kovaa, nyt tulee kovaa. Ihan kylmät väreet huudaan, hyvä makke, hyvä makke, hyvä makke. Linja ihan täydellinen, räpäti huuta, räpä, linja täydellinen. Sit kuuluu puh. Oli ihan törkeä hyvä, mutta kone meni, mutta törkeä hyvin, nyt onnistuttiin. Mutta ei ollut kone, kun katkäsi ihna vaan, että ei oo niinku, totana niin, no problemas. Kato, siellä on sellainen. Kiitoksia. Ei ole ikinä ennen lyönyt paremmin meillä pois. Se mitään syytä, miksi se löi? Rajoitin. Niko! Kato, miksi? Pesonen on niin lyhyt jätkä, että sille ei ole yltänyt kaasulle jalkakunnalle. Penkkiä kauemmaksi, niin ei mene rajoittimelle. Niin mä en ole löytänyt sitä, mutta Makke löysi rajoittimen heti ekalla kerralla. Säikähin, oli hyvä meno. Mut mä ikin tälleen saa vetää rajoitinralliin. Mut kun kaikki sanoi, että vetäkää, niin mä menin. Ihan vitun sama. Meni hyvin. Sit mä ajattelin, että okei, tää menee ihan jees. Hirvee pamaus. Mittaristo ei toimi minkään näköisellä viiveellä. Ja kun tulee aivan tajuton pamaus, minkä sä tunnet sun pakaroissa, ja sä katot alas ja siellä näkyy öljynpaine nolla. Niin sit mä olin silleen, että joo. Sitten meikäläinen tulee huomaa korvaa. Aikaisemmin hyvä veto, mutta kone meni paska, mutta tosi hyvä veto. Nyt tuli hyvä veto. Sitten toinen. Nyt Makke on silleen... Just kun pääsee niinku siihen fiilikseen, niin sit niinku... Mutta täältä se kuuluu oikeesti. Se, niinku se naukkaso kuuluu tänne saakka. Ei se kuulu tonne lähelle, vaan se kuuluu tänne. Semmoinen ihmeellinen ääni. Elikkä se meni, katso se kremmi tonne. Me ollaan vaan tosi lähes sit Kouvolan säätöä nyt. Saatiin mennä niin tohtori paikalle. Mä silleen, mä voin rengaspaineen säätöä autoon. Mä haluun säätää kuulikkaan. Nyt ei kunnolla. Piuhat meni rikki noin 3 minuuttia sitten ja täällä on sähkömies jo paikalla. Onneks, koska me ollaan harvinaisia huonoja sähkömiehiä. Kaikki tietää, minkä väristä se on ja sattuu kohdatessaan ihmisen. Mä tiedän, mikä on MMJ-johto ja siihen se jää. Yes. En itse asiassa oikeastaan enää muista. Laitetaan vissiin sulla metalli pää sinne. Sitten on tiivistys, se oli vittu. Joo, kyllä Jouni opetellaan lähtenä. Fiilis oli niinku aika ristiriitaisen hieno. Oli. Oli vaan silleen niinku, vitun okay. Makeista, jes se onnistui, jes se onnistui. Ja kone meni paskas, mutta oli ihan tärkeä makea veto. Siis kun sä sanoit sen, että kone meni paskas, mä olin vaan oikeesti. Joo, mutta oli ihan vitun hyvä veto. Siinä vaiheessa, jos toi olisi räjähtänyt tuo moottori, niin minä olisin kyllä ostanut kaljaa jostain. Vittu, vetänyt sellaisen kännin. Toro, no vittu. Mikä niminen velho meillä nyt kävi täällä korjaamassa? Palosen Marko, Pihlova Motorsport. Näin se homma toimii täällä driftingivarikolla, että sieltä juosti jo saman tien apu. Sitten
kekkasit, että siellä on piuhat mennyt rikki? Ei, mä vaan katsoin, kun näkyi johto auki ja sitten katsoin, että se liitin oli rikki siinä niin, että... se kannattaa vaihtaa ennen kuin lähtee uudestaan radalle. Hienoa toimintaa. Arvostetaan kyllä suuresti. Kiitoksia tämmöisestä mahtavasta toiminnasta. Te olette vissi aika paljon ollut myös toimihenkilöinä noissa niin kuin kisoissa että, ja no, siinä muutenkin tässä lajiparissa. Yleensä sillä lailla niin kuin Timon kanssa, kun ollaan kierretty, että silloin kun ei ole ollut niin kuin omaa sarjaa niin ajettavana, niin sitten on yleensä... Ja yleensä se on niin FPDAn kisoissa, ollaan oltu toimitsijoina. Niin... Joo. Mites tässä kisassa nyt sitten, että mikä teillä on suunnitelma? Timo ja Proota ja suunnitelma olisi yrittää voittaa sen, mutta tämä kalusto on ehkä vähän sillä lailla ehtoopuolella verrattuna muihin. Onneksi olet ollut oikeas? Vielä voi keritä vetämään. Vai on 8-8, no eikö 7 minuuttia? Steering wheel, onko se gratis? Eikö siis sitten auto? Niin, nyt samalla tavalla vaan. Hyvä makke. Yes. Hyvä jätkä. Sitten mennään katsomaan. Niin vähän paremmin, mutta ihan helvetin huonosti, mutta paremmin. Menikö se loppu vähän yliyrittäneeksi siellä päädyssä? Oikeastaan... Sitten mä vaan rehellisesti spinnasin. Mulla meni heti alussa vituiksi. Ja kaikki tietää, jos se eka mutka menee, se on vaikea palata oikealle raiteelle. Mut se lähtö on, nyt oli taas kaasulla oikein, eli tavallaan se... Joo, siis siinä tuli se sama, kun mä lähdin, mä ei, mun ohjaus enää taskat toimi. Sitten mä olisin, että mä en uskalla enää heittää, mä sanoin, vittu, mä heitän silti. Mut menikö se siinä lopussa lähelle? Mä ajattelin, että mä siinä kokeilen vähän lähestymistä. Niin. Joo. Eikä oo Pildemas Basin? On, pitäis olla. Testata. Mitä siellä käy? Testata ja pirut. Mitä siellä käy? Pillari. Eli se, että minkä takia mä en uskalla ajaa täällä on se, että kun mulla menee ohjaus lukkoon ja auto sammuu sen takia. Mistä se johtuu? Ja kato, kun... Kokeillaan. Se on sama kuin löysit jarrun lukkoon. Eli tosta, kulma, tukivarres kiinni. No, se tappaa vauhin. Siis on jotenkin tullut vähän tilannetta, kun tollanen käy kesken mutka. Joo, ja kun se nappaa niin kovaa pureesi, että mä en saa sitä irti. Mäkin käännän rengas suoraan, mä laitan paperin. Joo, hienoa, kun on saatu pyörän lukossakin. No mitä vittua? Noniin. Täällä on kato toi ylellä oleva eturengas tuolla. Välissä, niin se ottaa siihen kiinni. Paaserias, paaserias. Kaksi tapaa kokeilla. Toinen on, väärä. Ei, toinen on ne toiset etuvanteet. Nämähän on pullakumi. Mut niissä on ihan paska eturenkaat, ei niillä ei niin, mutta me voidaan kokeilla myös siinäkin, että onko se vaan renkaat. Huomenna ehkä hakee vielä yhden eturenkaat. Siis sitä just. Kalee toisin vielä. Hei. Huomenna ehkä hakee. Miten? Miten totona niin nyt sitten sen
Välityksen kanssa. Ei vittu yhtään mitään. Ei sit välitys tarvi muuttaa, se on noin. Mitä oppii ajamaan? Ei ajotaidot korjaamalla tuu. No okei, tää nyt oli vika, mutta... Sä joudut kolmosella. Joo. Voi vetää koko radan kolme. Kolmosella ei toi missä kohtaa. Heti kun kääntyy vasemmalle. Toinen on se, että olisi pitänyt aloittaa Google Maps, mikä kertoo ajoa. Sekä sitä. No niin. Oota mulla on vaan. Sitten vasara. Rauhassa. Rauhassa. Tatti jäi paikalle. Katon näin. Tää on niinku humpi ruoste. Sinä on se tilannut renkaat. Onko taas väärän kokoiset renkaat? Sinä. Ihan ohjeiden mukaisen renkaat otin 23548. Silloin kun mä hain keskikorvelta ne 60 rengasta, niin mä menen soittaa sulle, että onks nää johonkin offroad-autoa. Onks siellä väärä? Olisi hyvä, jos jollain olisi täällä villarit myydä.